Tervetuloa Kokkolan viisi. Viides ottelu tosiaan kohta alkamassa ottelusarjassa. Herr Kokkolan Hermes Espoo United. Meidän pregame haastelussa Antti Kauppila ja on pelannut aika hyvää sarjaa. Millä fiiliksellä tämän eron ottelu? No hyvillä fiiliksellä, että koti, ja toivottavasti tulee paljon porukkaa ja viime pelissä oli hyvin porukkaa ja hyvä myötä, että lähdetään hakemaan se eka kotivoito tähän sarjaan sitten. Mitä eroa sun mielestä on playoff-kiekolla ja kiekolla? Huomaako tuossa ero? No kyllä, sinä huomaa, että se on tarke, paljon tarkempaa. Niin, tota, ja vähän vauhtiakin enemmän. Ja, että ja tietenkin, jos sarjat menee, niin kuin tämäkin on nyt viies peli, niin se on tietään toisemme paljon paremmin, ja mitä toinen yrittää. Että siinä se on se eroajaksi. Kyllä, tähän asti pelkkiä vierasvoittoja, mutta Kokkola Hermes sata varmasti haluaa tänään sen kotivoiton kairata. Millä eväillä se käännetään tuo vierasvoittojen sarja nyt kotivoittojen sarjaksi? No joo, todellakin halutaan ottaa se kotivoitto tosta. Ja... Ei muuta kun ei jää maalle ja semmoista playoff-rähinää vaan, että kyllä se sieltä tulee, että maaleja ja maalle ja sitten pidetään oman puhtaan. Mitä sanoisit, ketä Hermeksen parasta tänään kannattaa seurata kotiyleisön tuolla playoff-matsissa? No tota toi kake on ollut aika kuuma näissä ja, että, seurataan sitä kakea, kyllä kake tänään taas muutama laittaa. Minä kiitän oikein paljon ja tosiaan kohtahan se alkaa. Paljon tsemppiä Antille tosiaan tuohon illan matsiin ja muistakaa pysyä kanavalla, kohta se alkaa viides ottelu. Ja tätä ottelusarjaa kuvastaa mielestäni aika hyvin Berliinin vanha kasari kautta ysäri hitti Take My Breath Away. Jokainen peli on aivan huikea. Morjes!